Kaunis aurinkoinen kevätsää muodosti miellyttävät kehykset seitsemännelle eläintarhan ajolle Helsingissä sunnuntaina toukokuun 7. päivänä. Suosittu junakatsomo ajaa juuri paikoilleen lähtösuoralle eläintarhan urheilukentän kohdalle. Ja läheiset kalliot ovat, kuten aina ennenkin, mustanaan yleisöä. Kilpailua oli tällä kertaa katsomassa noin 30 000 ihmistä. Palkintotuomarit ja sanomalehtimiehet ovat asettuneet paikoilleen maalin kohdalle, ja kilpapyöriä vedetään parhaillaan varikkoon eläintarhan urheilukentälle. Miehet touhuavat siellä ajokkiensa kimpussa. Tässä saksalainen mekanikko viimeistelee muotta A-luokan DKV:tä. Jokaisesta kilpailupyörästä otetaan bensiini pois ja tankit täytetään huolellisesti siilaten määrätyllä polttoaineella. Samat eväät siis joka orhille mukaan. Ulkomaalaisia kilpailijoita oli mukana runsaasti, kaikkiaan 7 maasta. Tämä on tanskalainen Jensen. Ensimmäisenä lähtivät B-luokan moottoripyörät ja puoli minuuttia myöhemmin A-luokan pyörät. Suomalainen Lönnfors numero 18 pääsi heti lähdössä johtoon. Hän ajoi alle 500 kuution luokassa. Ensimmäinen käänne, pyörät ovat jo asettuneet jonoon, joten ruuhkaa ei pääse syntymään. Niin sanottu kuolemankurva otetaan hyvässä vauhdissa sekin. Pakoputket rätisevät ja pyörät leikkaavat ahneesti asfalttipeitteistä tietä. Rata on 2 kilometrin pituinen ja se kierrettiin joka kilpailussa 25 kertaa. Ensimmäisen kierroksen jälkeen asettui johtoon hollantilainen Binder, suomalainen Bergström kannoillaan. Oho, siinä on muuan pyörä heittänyt vaarattoman kuberkeikan. Se on näköjään virolainen Lutter. Hiukan hullommin tässä kävi ruotsalaisen Haagin, joka oli käytävä sidottamassa nenänsä punaista rikkoa. Nyt on B-luokan voittaja, hollantilainen Binder, jo maalissa. Ja tässä saksalainen Wünsche, joka voitti ylivoimaisesti alle 350 kuution luokan. Voittajia onnitellaan ja he lähtevät kunniakierrokselleen. Binder edellä ja Wünsche perässä. Isojen pyörien luokka valmistautuu nyt lähtöön. Siinä on Raine Lampinen ja tässä hänen kiistaveikkonsa Veldeman. C-pyörien lähtö on juuri tapahtunut. Lampinen, numero 8, on alussa aivan hännillä, mutta porhaltaa pian etupäähän. Nyt hän juuri hyppäsi ratsunsa selkään. Virolainen Thompson ei näy saavan pikuroivaa varsansa lainkaan vauhtiin. Pikkuveljiä vainosi huono tuuri kautta linjan tällä kertaa. Hei vain, tässä päästellään minkä sarvista irti saa. Vauhti on reippaasti toista 100 kilometriä tunnissa. Mutkas ja mäkinen ajoreitti vaatii suurta teknillistä taitoa, ja näissä kilpailuissa nähtiinkin tässä suhteessa erinomaisia suorituksia. Vanha veteraani Otto Brandt, joka jälleen oli kilpailussa mukana, johtaa joukkoa ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa, mutta Raine Lampinen on juuri tunkeutunut kärkeen ja ohittaa juuri Veldemannin sekä ilmestäjänsä Anderssonin, joka pian tämän jälkeen joutui keskeyttämään. Kolmannella kierroksella meni loistokuntoinen Lampinen johtoon ja pysyi siellä sitten loppuun saakka, voittaen päivän parhaalla ajalla 27 minuuttia 58 ja 3 sekuntia, mikä vastaa 107 kokonaisen 27 kilometrin tuntinopeutta. Tämä aika oli uusi rataennätys eläintarhassa. Matka oli, kuten sanottu, 50 kilometriä. Puut ja kylväät olivat radan käänteissä ympäröidyt olkisuojuksilla, jotta ei mahdollisissa yhteentörmäyksissä jouduttaisi kovaa vastaan, niin kuin se entinen akka, joka kiveleisi. Raine Lampinen on saapunut nyt maaliin, ja suorittaa kunniakierroksensa Porin marssin sävelten kaikessa. Sitten saapuivat autot areenalle. Autot ajoivat kahdessa sarjassa. Urheiluvaunujen sarjassa herätti punakypäräinen saksalainen Richter huomiota BMW:llään.
Hänen rinnallaan odottelee lähtömerkkiä Arvo Sorri. Ensiksi lähtivät suuremmat urheiluvaunut. Ja näiden kesken kilpailu ratkesi jo heti ensi kierroksella Richterin numero 9 päästöä vakuuttavasti johtoon. Hän lisäsi sitten joka kierroksella etumatkaansa ja voitti sarjansa ylivoimaisesti. Hänen maamiehensä Lör numero 14 tuli toiseksi ja Sorri kolmanneksi. I am sorry. Pienempien autojen luokassa taistelivat kärkipaikasta saksalainen Heberle 11 ja suomalainen Anttila 10. Viimeiselle kierroksen lähdettäessä johti Anttila, mutta saksalainen sivuutti hänet ja voitti täpevästi. Viimeiseksi ajoivat kilpavaunut, joita oli kaikkiaan 5. Romanialainen Kristeja meni heti alussa johtoon suomalaisen Bergströmin jäädessä maaliviivalle. Hetken kuluttua sai kuitenkin Bergströmkin oman näköisen vaununsa liikkeelle. Kas niin, heipä hei, vaikka kärre kaatui. Pian painui kärkeen numero 5, ruotsalainen Westerblom, joka ajoi entistä viiden greenin tuttua Alfa Romeota ja voitti kilpailun ylivoimaisesti. Paras suomalainen tässä kilpailussa oli Aleksi Patama. Yleisö ryntää nyt radalle saatuaan luvan kovaäänisten välityksellä ja seitsemännet Eltsun motskariajot ovat päättyneet onnellisesti.